tervetuloa kuuntelemaan DIKO, eli digiosaamisen kehittäminen Etelä-Pohjanmaan PK-yrityksissä hankkeen podcast-sarjaa digistrategiasta. Hanketta rahoittaa Euroopan sosiaalirahasto ja sen toteuttajina ovat Vaasan yliopisto sekä Seinäjoen ammattikorkeakoulu. Minä olen Siltamäen Marko, projektitutkija Vaasan yliopistolta. Tänään keskustellaan siitä, millaista on aloittaa digistrategian suunnittelu niin sanotusti puhtaalta pöydältä. Kanssani asiasta on keskustelemassa yrittäjä Maria Viita-Aho-Tohni Matto Mallasta. Hyvää päivää. Päivää. Kertoisitko hieman itsestäsi? Joo, mä tosiaan olen yrittäjänä tuossa Matto Mallassa ja ostettiin tämä yritys noin 1,5 vuotta sitten. Tämä on tämmöinen pieni mattokutomo Pohjanmaalta ja oli vaarassa loppua koko yrityksen toiminta, kun eläkeikä oli jo hyvästi käsillä aikaisemmilla yrittäjillä ja kun asiaa pohdittiin, niin nähtiin, että tässä on kuitenkin potentiaalia tässä yrityksessä ja haluttiin säilyttää sekä osaamista että valmistusta Suomessa. Ja intohimona meillä nyt, tai minulla henkilökohtaisesti ennestäänkin on jo matot, niin se jotenkin tuli sitten luontevasti. Okei. Tosiaan ostitte tämän Matto Mallan 1,5 vuotta sitten, niin kertoisitteko hieman nimenomaan tästä yrityskaupan kohteena olleen niin kuin yrityksen digitaalisuudesta, eli oliko se niin kuin, minkälainen siinä niin sanotusti oston hetkellä? No oston hetkellä täällä yrityksessä Mattokutomossa ei ollut käytössä digitaalisuutta käytännössä oikeastaan ollenkaan, että laskutuskin oli hyvin tämmöisellä kevyellä versiolla tehtynä ja tiedot ei oikeastaan tallentunut silloinkaan mihinkään, että mentiin ihan manuaalisesti ja tulostamalla ja ruutuvihkojen kautta. Et ihan alussa oli tämä digitaalisuus. Okei. No te olette tässä hankkeessa mukana kehittämässä yrityksen digistrategiaa, niin mikä tässä niin kuin digistrategian suunnittelussa on ollut niin kuin helpointa tai niin kuin vaikeinta? No helpointa ehkä sellainen, että meillä jotenkin on kuitenkin käsitys siitä, että mitkä on ne tarpeet, ainakin nyt tämmöisten perusasioiden osalta. Että minulla aikaisempi historia on työhistoria tuotannon puolelta tuolta VM Carpetilta ja siellä niitä asioita silloin aikanaan on kehitetty, niin sillä lailla se tuntuma sieltä nyt oli, että mitä tämmöinen teollinen toiminta ja valmistustoiminta tarvitsisi tuolla digipuolella. Mutta vaikeinta siinä ehkä on se, että tuo kenttä on niin laaja ja semmoiset valinnat sieltä ihan toteutuksen tasolta, että mitkä ohjelmistot nyt sopisi meille ja mitkä olisi käytännössä toimivia, mitkä olisi kustannustehokkaita sekä hankintahinnoiltaan että ylläpidoltaan ja sitten sen päivitettävyyden osalta. Että ehkä siellä niin kun sitä tarjontaa löytyy niin hirveästi kaikenlaisista, niin löytää niistä sitten se toimivat ja hyvät ja oikeanlaiset. Että ei olla liian raskaissa systeemeissä, mutta kuitenkin sellaisissa, missä on mahdollisuuksia sitten laajentamiseen ja myöskin, että ne riittää sitten siinä toiminnassa ominaisuuksiltaan. Että ihan tämmöiset kevyimmät versiot voi olla sitten liian kevyitä ja sitten kun niitä lähdetään päivittämään uusiin, niin taas tulee lisää kustannuksia ja työtä, että osuisi oikeaan. Ja yllättävähän tuossa oli tässä hankkeessakin, että sitä digimateriaalia ja kaikenlaisia alustoja ja toimintoja ilmeni, että niitä on vielä enemmän kuin olin edes kuvitellut niitä olevan, että onhan sitä se on melkoinen viidakkokin sitten. Mitä kaikkea sitten tosiaan sanot, että ohjelmistoja on paljon ja on tietysti erilaisia järjestelmiä, osa vähän raskaampaa ja näin poispäin ja osa niin kuin vähän niin kuin kevyempiä ohjelmistoja, mutta mitä
mielestäsi tulisi niin kuin huomioida sitten nimenomaan millaisia asioita, kun näitä järjestelmiä lähtee niin kuin valitsemaan? Varmaan ensinnäkin se tarvemääritys on hyvä tehdä aika huolella, että minkälaista toimintoa sen digitaalisen ohjelmiston pitäisi sitten niin kuin palvella, että se ei lähtisi siitä ohjelmiston kannalta, vaan ensiksi lähettäisiin sieltä tarpeen kautta. Ja se ei ole aina ihan helppoa, kun siinä käytännön varrella tietysti tulee vastaan niitä asioita, mitä ei ole sitten osannut kuitenkaan ottaa kaikkea huomioon, mutta hyvä ainakin sitä on niin kuin alustaa mahdollisimman hyvin. Ehkä siinä on hyvä käyttää myöskin jotain ammattilaista sitten siinä vaiheessa, kun ihan tosissaan niitä, varsinkin jos on kyse kalliimmasta hankinnasta, niin ennen kuin lähtee niitä hankkimaan. Ehkä myös se päivitettävyys, tai se on oikeastaan tosi tärkeä asia, ja semmoinen ylläpito, jos se on kovin työläs ylläpitää, niin se vie tosi paljon sitä henkilöresurssia, että varsinkin pienessä yrityksessä täytyy sitten miettiä se, että kuka sitä päivittää ja kuka sitä ylläpitää ja onko siihen minkämoiset mahdollisuudet. On turha hankkia liian hienoa ja laajaa systeemiä, jos ei sitä kuitenkaan sitten pysty käyttämään ja hyödyntämään. Mutta sitten toisaalta, jos siinä ei ole mahdollisuuksia siihen laajentamiseen, niin sitten taas sekin, että se jää heti kököksi kättelyssä. Niin. No ihan jos tuommoisenkin esimerkin nyt tässä kohtaa tämmöisestä aika tämän päivän asiasta, niin vaikkapa tuo verkkokauppa-alusta, niin ollaan sitä miettimässä, että mikä olisi sopiva ja hyvä. Ja nyt mä oon sitten muutaman ihmisen kanssa, toisen niin kuin kollegan kanssa jutellut tai vaihtanut ajatuksia asiasta. Ja sitten toisessa paikassa on hyvinkin tämmöinen raskaskäyttöinen, jossa on paljon päivitettävää ja ylläpidettävää. Ja se oli ihan hyvä, että hän vähän avasi sitä, että mitä kaikkea siinä on. Ja sitten tietysti heidän niin kuin kustannukset sen rakentamiseen on ollut aika kovat, niin heti voidaan niin kuin todeta, että no, tämä ei ole nyt tässä vaiheessa meidän juttu ollenkaan. Ja sitten toinen taas oli esimerkki siitä, että se on ehkä vähän liiankin kevyt versio, että sitten taas ei saada niitä kaikkia ominaisuuksia sinne, mitä taas meitä palvelisi parhaiten, niin mikä sopisi sitten tähän meidän tarpeeseen nyt tässä kohtaa tälle verkkokauppa-asialle. Mutta sitten semmoinen ohjelma, mikä meillä on nyt vielä hankkimatta, mutta varmaan jossain vaiheessa tulee vastaan, niin on tuotannon ohjausohjelma. Siinä on kyllä varmasti omat juttunsa ja koukeronsa sitten taas löytää semmoinen toimiva. Ja että se kuitenkin kattaa kaikki ja että sinne ei tarvitse tehdä ihan mahdottoman paljon niitä kalliita räätälöintejä, että se toimii meidän tarpeisiin. Ja integraatiot ehkä taas sitten, jos vaikka ajattelee sitä verkkokauppaa plus sitten, että tulisi se tuotannon ohjausohjelmisto, että onko tarvetta integroida niitä toisiinsa, että ne keskustelee keskenään vai tehdäänkö manuaalisesti siinä miten paljon töitä, että saadaan ne verkkokaupan tilaukset esimerkiksi sinne tuotantoon menemään tai varaston hallintaan, että millä tavalla niitä ylläpidetään. Tämmöisiä esimerkkejä nyt ihan käytännön tasolla. Joo, kiitos. Tuosta meinasinkin kysyä, mainitsit tuon ammattilaisten käytön nimenomaan sitten, että sitäkin voisi olla hyvä käyttää, niin kuinka teillä, kun sanot, että kollegan kanssa keskustelit tästä verkkokauppa-asian kohdalla, vaihdoitte ajatuksia, mutta oletko muiden järjestelmien kohdalla hyödyntänyt ammattilaisia tai jonkinlaista vertailua näistä erilaisista ohjelmistoista tai ohjelmistotarjoajista? Jonkun verran on ihan kahlannut tietoja netistä ja silloin kun niitä lähtee itse vertailemaan sieltä, niin se on aika haastavaa, että yhdessä on yksi ominaisuus ja toisessa on toinen ominaisuus, mutta miten saadaan ne kaikki tarvittavat ominaisuudet yhteen pakettiin, että se olisi vielä fiksusti siellä ja järkevillä kustannuksilla, niin se ei ole ehkä ihan helppoa, että silloin jos on mahdollista ja löytyy semmoinen hyvä osaaja siihen, niin suosittelen kyllä kokeilemaan. Ja jos on oikein isosta prosessista kyse, jos nyt on esimerkiksi ennestään jo käytössä tuotannon ohjausohjelma, tai vaikka ei olisikaan, mutta kuitenkin, että semmoinen ollaan ottamassa haltuun, ja siinä on yllättävän paljon kaikenlaista
mitä sinne täytyy sitten rakentaa ja syöttää tietoja ja tehdä kaikkia ja osata ottaa niitä ominaisuuksia käyttöön sieltä, niin siinä kyllä suosittelen, että jos vaan suinkin mahdollista, niin ottaa siihen ulkopuolinen asiantuntija tekemään mahdollisesti sitä käyttöönottoa tai olemaan siinä ainakin tukena, että ehkä siinä varmaan voi hyödyntää sitten tämmöistä jotain elyn kehittämispalveluakin tai jotain, että sieltähän niitä verkostosta löytyy niitä asiantuntijoitakin sitten moneen, tai miksei vaikka kääntyä Vaasan yliopiston puoleen ja kysyä sieltä, että olisiko vinkkejä, miten asiassa voisi edetä. Kyllä. Ja juuri näin, että aina ei välttämättä kannata sitä omaa päätä niin kuin seinään lyödä, vaan kannattaa myös kysyä tosiaan apuja erilaisilta ammattilaisilta tai sitten just ihan toki ensin sanoa, että internetistä selaamallakin löytyy erilaisia vertailuja, mutta sekin on sitten taas aikaa vievää toimintaa, ja jos aikaa on vähän kortilla, niin sit saattaa olla, että se ammattilaisen apu niin kuin on se nopein ja ehkä kustannustehokkainkin tapa päästä asiassa eteenpäin. Ja, kyllä. Voidaan välttyä jopa burnoutilta, ettei kukaan yrityksen sisällä sen takia uuvahda, kun tekee kauhean ison työn sen kanssa. Kyllä. Ja sitten nimenomaan se, että jos sitten ajatellaan, että on näitä järjestelmän toimittajia, niin totta kai jokainen heistä puhuu sen oman järjestelmänsä puolesta mahdollisimman paljon, että sitten tavallaan siinä semmoinen jonkinlainen puolueeton asiantuntija nimenomaan on ihan paikallansa. Että. Juuri näin. Kyllä. Kuten kerroit, sinulla on pitkää yrittäjäkokemusta jo ennen tätä yritystä, niin miten niin kuin näkisit nyt sitten, kun tässä olet päässyt vähän niin kuin tyhjältä pöydältä tätä digiasioita viemään eteenpäin, ja aiemmin olet ehkä sitten nimenomaan vanhoja olemassa olevia järjestelmiä miettinyt, että miten niin kuin niitä niin kuin viedään eteenpäin ja muutetaan ja integroidaan, niin miten näkisit, mikä niin kuin tässä on sitten helpointa tai vaikeinta, että saa niin kuin lähteä vähän niin kuin tyhjältä pöydältä versus sit se, että joutuu niin miettimään olemassa olevia järjestelmiä ja miten sitä viedään maailmassa eteenpäin? No siinä, että pääsee ihan kokonaan alusta sitä luomaan, niin on ehkä helpointa se, että ei ole sitä vanhaa ohjelmaa siellä taustalla, mikä osataan hyvin ja mitä on opittu käyttämään. Et silloin ei tarvitse tavallaan ensin pois oppia siitä vanhasta. Jos se vanha on käytössä, niin siinä ehkä on vaikeinta se, että oppii, tai se täytyy melkein laittaa sitten jossain vaiheessa vaan pois käytöstä, että muuten on taipumus siihen, että sitä tuttua ja ennestään opittua ohjelmaa on vaan niin helppo käyttää, että sitten mennään aina siihen. Oikeastaan 2 rinnakkaisohjelman käyttäminen ei varmaan kovin pitkään edes onnistu samaan aikaan, muuten on puurot ja vellit sekaisin ja sillä lailla, mutta ehkä se, niin kun, että sen uudessa voi kokonaan niin kun miettiä alusta asti sen jutun, että miten tämä olisi hyvä tehdä ja lähteä sitä rakentamaan sitten sillä lailla. Mutta aina kun jotain uutta tulee, niin kyllähän siinä aina on opettelemistakin ennen kuin se on rutiinia. Että vaikka se vaikuttaa kuinka hyvältä ja toimivalta, niin no ihan tuommoinenkin käytännön esimerkki nyt, että vaihoin tilitoimistoa ja samalla vaihtui toi laskutus kautta maksatus ja palkanmaksu ja nämä kaikki, tai tämä tilitoimiston käyttämä ohjelmisto, niin kyllähän siinäkin ensi alkuun oli vähän haastetta, että mistä täältä nyt löytyy kaikki ja mitenkäs tämä nyt tapahtukaan. Ja tietysti se tietojen syöttö vie aina aikansa sitten sinne uuteen järjestelmään, että ehkä sekin on vähän haastavaa siinä, oli se nyt sitten uuden tai vanhan, niin varata riittävästi sitä resurssia siihen käyttöönottoon. Että se ei mene ihan oman työn ohella. Että kyllä siihen täytyy ihan varata, puukata työtunteja. Ehkä nyt tämmöinen tilitoimiston vaihtaminen on kevyimmästä päästä asioita, mutta jos ihan tehdään jotain isompaa ohjelmistohankintaa tai vaihtamista, niin silloin kyllä kannattaa budjetoida
sitä työaikaa sinne ihan kunnolla. Ehkä tuo vanhan poisoppiminen on yksi vaikea asia silloin, kun tehdään vanhan järjestelmän päivitystä tai muuttamista. Kyllä juuri näin, että niin kuin mainitsit, että uuden kohdalla ei tarvitse pois oppia, niin tällaiseen itsekin olen useasti törmännyt, että on se vanha järjestelmä ja sitten on tullut uusi järjestelmä, ja jos on suinkin siinä rinnakkaisia, niin kyllä sitä vanhaa niin kuin on ihmisillä taipumus käyttää niin kauan kuin se on mahdollista, eli ennen kuin on tavallaan pakko siirtyä siihen uuteen. Kyllä, joo, se on helppoa. Ja nimenomaan sitten juuri niin kuin sanoit, niin kyllä se niin kuin käyttöönotto, niin siihen se resurssien varaaminen on niin kuin aina tosi tärkeä, että saadaan jouhevasti vietyä niin kuin asia maaliin, että ei sitten jää niin kuin resursseista kiinni se asia. Joo, ja sitten siinä helposti käy niinkin, että siitä uudesta ohjelmistosta jää käyttöön ottamatta semmoisia hyviä osia ihan vain sen takia, että niihin ei ehitä perehtyä tai ei ehitä vaan päivittää niitä tietoja sille tasolle, että ne ominaisuudet saataisiin sieltä kaikki käyttöön. Ehkä siellä tulee sitten jotain raporttia, ei synny, kun ei ole jotain tarvittavia tietoja kyseistä raporttia varten tai muuta. Kyllä. Ei mitään. Kiitoksia. Me ollaan tässä aika lailla paljolaisestikin asioista keskusteltu. Olisiko vielä jotain semmoista, mitä haluaisit aihealueen tiimoilta sanoa? Jaa, no ehkä tuo digitaalisuus on semmoinen asia, mikä on tullut jäädäkseen ja se meillä on olemassa ja varmaan se kehittyy tai kehittyykin koko ajan. Hurjaa vauhtia ja uutta tulee koko ajan, niin jotenkin semmoinen linjaus ehkä on hyvä miettiä aina sen yrityksen kannalta, että mitä me oikeasti tarvitaan, että se digitaalisuus palvelee sitä yrityksen toimintaa, eikä niin, että yrityksissä aletaan toteuttamaan asioita se digitaalisuuden pohjalta. Voihan se joskus toimia niinkin, mutta useimmiten ehkä kuitenkin niin, että kaikkea hienoa digitaalisuutta ei ole pakko ottaa käyttöön, vaikka se kuinka kuulostaisi siltä, että tämä on ihan välttämätöntä, jos se ei palvele sitä yrityksen toimintaa. Että semmoinen terve harkinta, mutta kuitenkin kannatan, että digitaalisuutta kannattaa ottaa käyttöön sen mukaan, että kun se helpottaa sen yrityksen toimintaa ja automatisoida jotain asioita, mitkä on automatisoitavissa, että ne ei vie liikaa sitten työaikaa. Kyllä, erittäin hyvä lisäys, että kyllä nimenomaan juuri näin digitaalisten järjestelmien kanssa kannattaa toimia, että kyllä se niin kuin täytyy olla liiketoimintalähtöistä se tarve niille järjestelmille, että ei se niin kuin digitaalisuus harvoin itseisarvona toimii, että kyllä se niin kuin täytyy palvella sitä liiketoimintaa, että se on niin kuin se liiketoiminta, mistä se tarve erilaisille järjestelmille lähtee, eikä niin kuin toisinpäin. Kyllä se harvoin toisinpäin toimii. Niinpä, kyllä. Mutta ei mitään, minä kiitän haastattelua. Kiitoksia.